Dodi, eli mulla on nytte muussi. Ja mä nyt olenkin melkein heavy tankin ekspertti, mutta tuossa on mun muussi. Ja niin. Muussi, kaali. Ja joo. Ja tämä sain siis niin kuin yksinkertaisesti, kun Tektyissä oli saksalaiset, niin että tuolla on jo vähän expo, mutta mä hyppäsin suoraan tästä läpi, eli mä käytin niitä, mitä nyt onkaan, näitä blueprintteja, joo, blueprintteja, niin käytin, että mä pääsin läpi näistä kahdesta, koska mulla nyt oli niitä aika paljon, kun mä en ole nyt oikeastaan käyttänyt, ja sitten mä vetäsin ton, että mä sain LUn kanssa, LUmi oli myymään, ja sitten mä olin myymään tän pois, että mä saan ostettua muussin, niin tällainen, ja sitten tuossa on se Kruunite, mikä eikoinen tässä muusissa. Mutta eipä ole kaiken täyssä. Crew Accelerate Training. Ja sitten mä laitan tähän kiinni, niin Supervised Spallinerin. Modified Configuration, bla bla bla. Ja sitten Improved Hardening. Että mä saan vaan, no on tuolla hitpointia sitä vähän se. Ja ihan ensimmäinen peli, toivottavasti tulee citymappi, otetaan osumaa ja toivottavasti niin kuin niin edelleen. Eli menee miten menee. Tunnetusti olen tosi kova heavy tankeilla. Noniin, otetaan tuohon kiotteluun. Citymap, Himmels. Tai joku muu tällainen näin. Tietysti tulee mulle vankka tämä blokkorokka. Mannerheimi. No kato. Jonkun monen matchmaking. Mä oon alatioja vasta. With my moves. On vaan yksi ajati. No, mennään etelään, koska voidaan. Mä oon vaan huonon aloituspaikka, mitä löytyy. Ei se mitään. Katon mä tuholin jo sinne mennessä. Joo, en mä en tonne attentioniin mene. Pikkuhiljaa edetään. Koska muuta ei voida. Tykkitoin ei juuri käänny, siis nopeus. Ylöspäin pystyy ampumaan, alaspäin ei. Niin ottelee jo, ja mä en ole päässyt vielä lähtöluvusta eteenpäin. Ensimmäinen laaki. Se vaan, että mä saatan tulla valoihin niin kuin täällä ennen kuin mä pääsen mihinkään. Oh no. T30. Au. Bling. Se todennäköisesti on puhuttu toisen kerran. Joo, toi oli ihan oletettavissa. Rikosei. Noni. Ampu kullalla. No ei ole kahden yllätys. Haluatko tämä ampua mua vai jotain muuta? Voin ihan mieleeni ampua sitä tuohon kupolaan.
liian pitkälle ei voi mennä. Koska muuten ne pääsee flänkkimään meitä. Joo, se lähti. Hyvä. 1-6. Se ei kai hyvä juttu. Heti kun tuolta lähtee noin. No, mä pystyn pitämään näitä tässä. Mä voin antaa noiden flänkätä. Jaa. Toi otti jo osuman. Pientä lagia. Oi. Se lataa pitkään. Voi voi. No joo, tällainen ottelu. Ei oikein mahtanut näitä lopussa mitään. Ja pääs taak. No, tollanen muusi ottelu. Häviölle jäätiin. Nyt onks mun sen verran rahaa, että mä voin tehdä näin. Oh. Hyvä. Okei, sitten toinen ottelu sillä. Katsotaan miten käy. City mappi. Toi oli ihan ok. Ok kartta kyllä. Yks mun lempikartoista. Lempikartoista kyllä. Suomi jääkömaus. Jeppi jepp. Tästä tulee surullista. Nyt pitäis vielä keksiä puhuttavaakin sillä aikaa, kun en tuonne mäellä. Ah.
Explosive ensimmäisenä putkeen. Ui ui ui. Liikennetukko, liikennetukko. Noni. Tästä olisi kiva tietysti hyvin nopeakin, mutta sitten tämä ei kestä niin paljon ja sitten se on kestänyt joku miksi se juttu tällä. On ihan ampukaa siitä nyt hengiltä, se on sama aika kuin mennyt. Kumminkaan, niin ottaa tota noita snipulaukauksia tällä. Mäellä ainakin meitä on paljon. Mut sit mäeltä alaspäiten meneminen on aivan tuskasa. Tietysti alamäki on siitäkin, vaikka tää kulkee vähän kovempaa. Weak point. Weak point, weak point. Weak point. Viikkoitte. Antakaa tilaa, mä menen ensimmäisenä. Tälle ei hyvästi flänkätä. Jos ei mene läpi, niin mä voin vetää sitä sitten tuohon High Explosive. Se ei paljon auttanut. Noni. Kiitos meitä. No kohta kiitos meitä. Se ei ole hyvä juttu. Meillä on hilli, mutta meillä ei ole mitään muuta. Ei kolmonen, jos lähtee sitä kautta, niin
kyllä vaan niiden aatteensa nappaa mut ihan helposti. Ai. No! Joo. Tuolla olisi kaksi ottelua. Maussilla. Jaa. Ei kiinnosta. Oli ykkösenä. Siis tossa. Olis mä... Tämän kesän E3 oli yllättäen kovempi. No ei mikään yllätys. Nää saa kahemmalle näitä lehpäslaihoa, kuulehdittiä, tanksnaippeja ja konfereittiä. Mä en sano mitään. Tää on kun meidän tiimi ei sano mitään. Eikä tulisi paljon tappio. Mun noin pitäisi saada nämä koejaukset niin ihan tappiasti. Sitten pitää muuten katsoa niin nämä seistoivake, joo. Niin, toi ei tarvitse muuta. Sekä taas vielä nää läpi, mitä täällä on. Skillseessä. Repairit. No liikoni olisi kiva. Pitäisikö tuo vaihtaa? Katsotaan nämä muut. Mikä mulla on? Dead Eye. No, olkoon. Joo, preventoi mainitana on se, vaihto. Clutch Baking. Joo, noja jäävät. Tällä tietysti on. Epä, noin pitäisi saada ylöspäin. Noin pitäisi oikeasti saada tosissaan ylöspäin. No sä käsitueessa on vuonna Firefighting, joo. Joo. No tää ottaa seuraavaks sitten. Tää vitsis voi olla ihan ok tälle, mutta ei nyt niin tärkeä konsilmentti. Juppidoo. No joo, mut tällainen vehe tää on. Kiitos. Nuus. In Mines. Moose Mines. Mines Moose. Ajan tonne. Ja musta tuntuu, että sitä kukaan ei voi sitä. Jaha, ne ottaa mäe. Mulla on sellainen fiilis tosta. Kato, meillä on mäellä jo väki. Ajellaan. Tarvitaan. No joo. Eteenpäin elävän mieli. Piti kääntyä.
kaksi aretia. Silloin mä en tiedä kuinka turvallista tänne on mennä. Tästä yhtään eteenpäin. T5 ainakin meni. Sitä ammuttiin. Miksi ei mennyt läpi? Saatana, kylki auki. Ei. Mitä? Saako muussa ensimmäisen voittonsa? Voi luoja! Mistä meni läpi? Ei se mitään. Saatiin sentään jotain aikaiseksi tossa. Muussi meni liikki. Mut kaikki oli kultaa. Oletti näkyy. Kuka ei saa ampua sitä vielä henkilöä. Kumma. Lepardi. Toivottavasti tulee kuulaa putkas. Hei, älkää nyt hävitkö tätä. Olis kaksi aretia. Kaati on liikkunut hyvin. Hyvä. Tuolla ajateltiin mitään. Mun muussi. Pattunut, mutta se on toi 97. Hyvä. Ei kuollu. No just. Älä. No joo.
Hyvä, aloitti nappas. Alright. Okay. Siinä voittava ottelu. Ensimmäinen voitto. Olisi kiva nähdä, mistä kaikki ne veti läpi, todennäköisesti kaikkialta. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Wow. No ei se mitään. Tällainen oli tosissaan joo. Vähän päästiin bonuksella. News.